No niin, tässä on vielä vähän semmosessa pattitilanteessa, kun tuota ravintolat valmistautuu tuota uuden vuoden vastaanottamiseen ja minä oon tuota ihan ulalla. En lähtenyt tuonne Uskonlahkon kirkkoon, ei se Uskonlahko, se on ihan turistikirkko uutta vuotta juhla siellä, mutta minäpä söin tuossa päivällä jo niin hyvin, että jätänpä tuon iltaruoan väliin. Ei tuota oikein juhlamieltä oo, kyllä se Olli vetäis taas jalat maan pinnalle minut. Minä luulin jo, että ilmassa olin täällä Espanjassa vähän aikaa, että minähän elän taas, mutta paska. Tämä on korutonta kertomaa, kun miettii tätä. Vuokrasotkua. Luulin, että tuota oma poika on varma vuokranmaksaja siellä. Varmaan kuin joku mummo sitten vieras, joka tuota maksoi 2 kuukautta en suoraan ja vuokraa. Ja tuota poika jätti maksamatta molemmat kuukaudet sitten. Ja nyt on tammikuuta maksamassa sitten, mutta kaikki on tätä pelleilyä vaan, että ei voi rakentaa tuota kehenkään. Minä haen niitä tukipilareita tässä elämässä. Vai väärätä paikata, minun pitäisi edelleenkin vaan rukoilla tuon yläkerrettään vaan ja pyytää sieltä se apu, mikä tarvii, ja sitten unohtaa, niin antaa lapset olla omissaan ja pärjätä omillaan. Ja mutta tässä oli semmoinen oiva rako, niin luulin, että autan poikaa sinne lähellä koulua. Että ei tarvii tuota. Ja on penkkipunnallisvehkeet ja urheiluvehkeet siinä ja saunat ja parempi kuin joku opiskeluasunto ja netti. Internet siinä heti ja kaikki homma kunnossa, niin paskat. Ei ollut mikään kunnossa. Tässä kävelin uutta vuotta vastaan ottamaan. Ja tuota, katsoin, että hieno paatti on siinä. Pitäis vaan vetää hymyä suuhun ja ajatella tuota Pirkka Peteliuksen pieru-uutisia. Eihän tää Suomenkaan. Sitten tuota, mullahan on 2 poikaa ja mutta toinen pojista minulla on elämäni Olli, on kuitenkin Olli ja jonka kanssa, Tarjan kanssa elettiin ja oltiin ja lapsuus vietettiin. Ollin lapsuus, minun lapsuus oli ihan muualla sitten tuota. Ei noussut leonvetokaan hyvästi. No se oli eilisen soutu oli vähän liiankin kovaa ja Suomen lippu liehuu siinä rekossa. Taitaa olla jotakin hauskaa tälle illalle, en tiedä. Kun lenkin vejään tuossa, en noin mukavasti tuo paremmassa kunnossa kuin minä, ne paskat. Niin tota, piti lenkille lähteä, kun ei osannut sijojaan ehtiä taas. Kai minä hissunkissu hölökkäsen tuon pois tuosta ja
jätän ne ajatukset pois lähestä vasta kuukaudessa. Kuitenkin aurinkoa parvekkeella otin ja paremmat olot mulla oli siellä lumen keskellä. No olisinpahan nyt voinut olla jo tänä aamuna ihan sama, vaikka olisin ollut tämä hommalle pantu piste. Tämä oli niin katastrofielokuva taas ihan kuin olisi 1500 euroa. Niin, perkele! Alako pamaukset tielle. Ruvetaan uutta vuotta räiskimään. Varmaan parempi kuin minä pysyn tuolla kämpillä. Näin se saattaa olla. Tuolla vielä aurinko vähän pilkottaa. Taas hyvä mieli kuitenkin tuosta eilisestä salikäynnistä. Mutta kun tässä ei oikein itsensä enää ajattele, haluaisin, että tuo jälkikasvu tuota pärjäsi. Minusta 500. Mä oon elämässä, en oo muutenkaan paskat välittänyt itestäni. Onko vähän jääskeläinen kuopio. No niin, samalla ne minäkin on kumppani.